Siis moikka vaan kaikille, mutta siis jätkät, tää oli ihan sairas peli, miten me otettiin Oonan kanssa. Siis Oonan kanssa. Oona legit kärräs sun tässä Arena-pelissä. Sä et halua missaa tällä videoa. Pistä heti video alkuun tykkäys videolle ja tilaa mun YouTube-kanava, jos oot uutta tällä kanavalla. Ja mä arvostaisin erittäin paljon, jos kävisit pistää koodi Arska itensoppii. Se on niinku ainut tapa, miten voit ilmatteeksi mua supporttaa, joten meitä se arvostaa erittäin paljon. Mut joo, eikä mennä vaan suoraan videon pariin. Teikä hauskaa. Tarvitsä S-sani jatkossa on. Vois ottaa. Toki. Ja napsumiseen. Me lähdetään hakemaan tuolla aamu tuolta. Se on ihan... Ja joo, ikkinen ottaa. Kaikki splitille, mä voin ottaa vaikka... Tää vedetään noin normisplässit tosta. Joo. No ja sit vaan tyyli. Haetaan seidit ja sit vaikka puskema. Nyt mä saan lentää näköjään. Okei, täällä on vihu. Ihan vihu. Missä vetää tos noin? No niin ei oo, no nyt sun pitää näyttää. Vedetäänkö tämmönen? Missä vituussa? Täs näin. Joo, valkoinen jäi. Mitä hän teki, se oli soola. Ilmaiset seidit. Kiitos. Semmonen. Mitä sä tostakin? Haluut sä tämmösen kantaa? Ei vittu, se meni tohon, mä heitin sen tolle. Voi saat. Sait sä seidit joo varmaan. Joo. Ovena tuolla haulissa, mutta nyt hakees sittenkin. Toi saat, on tos ylhäällä. Mitä paskaa se? Ah, niitä on kaks. On vai? Joo. Mennään kunnon seitti movementilla nyt luo. Joo, ne lähti kränkille. Kränkkää munka. Hitaattu toista. Toinen täällä alhaalla. Hitaattu taas. Joo, hyvä hyvä. Valkosta. Valkosta, no, toinen valkosta. Valkosella toinen. Oh my days. Noni. Oi vittu, tuo ottaa. Nyt Oona, sun vuoro näyttää. Tussa on, mä nää sitä. Täällä näin, meni alas. Tossa mä näen. Kokuva. Kokuva. Ihan ykkönen, ihan ykkönen. Oona. Eikö oo moikin kerrätin Moona? Moona. Moona? Yks Moona tohon. Mulla on kolme yhteensä. Mulla on alle. Tää on täällä fightit täällä, mihin me ländättiin. Täällä on fightit oikein sotku meihin. Joo, tässä on, tässä on. Ja paskamisen. Oi vittu. Joo, mä näen. Joo, koittaa nyt karku. Hei, se on valkoisella tuo. On vai? Tuo on valkoisella. Ui perkele, tää hittaa luja. Mulla on paksuttu. Kaveri tulee. Tääkö on valkana? Tää. Hyvä, kaveri tulee. Juu, eihän tää oo. Oi vittu, mä oon vähän vittu monesta muualtakin Suomesta. Ei me jakso! Arska. Ei oo, oo, me kämpi, me kämpi, me kämpi. Ota korttia tai jotain, en mä tii. Mulla on luotta sun. Ota korttia, dippa äkki pois. Ota fini tosta. Ja nyt se itellä karku. Ja pinkomiseen. Ja pinkomiseen. Mä yritän. Ja kärräämiseen. Ja tyttö kärrää. Vai kärrääkö sittenkö? Loppu seit. Siis vittu, siis mulla on proksa. Mä en edes oo varro. Mä en tiedä sit. Vai se muuten kyllä hoidella. Ei jumalauta. Eikä seitti muut meidät halus. Ei vielä. Ei vielä. Ja pojoin. Tuo, ota kiinni jostakin! Se on tullut hakee. Eikö ei tuu? Me vaan tonne logiamiin. Minne? Tuo logiamiin. Just siit. Vittu, tää on paskaa. Ota, ota, ota kiinni. Ei, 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 tulla hakee, tulla hakee. Me vasemmalle, vasem. Vasem, vasem. Ei, mä en jaksa. Mä en ollut kusta peliä.
Päästä mun vittu. Ja istumiseen. Esi. Älä ota aset, älä ota aset käteen. Kato, sä oot stormissa, sulla on toi hiili juttu, sä voit hiilaa stormista, et sä. Ne ei jää, kun ne lähtee alueelle. Okei, okay, siis tää tyttö kärrää mua, okei, chattiin, no joks. Joo, heitä vähän raksaat yli puolet metallista tiilestä. Ja vaikka yksi iso. Hätähän joo, siis sä vaan kärräät, mutta minkä mä voin sille, tiedät sä. Mä voin minkään, niin mä lähden vaan hakemaan. Tuu tonne vanhoille. Uuten, missä olet mun korote. Kräkätty on paskat. Kolme paskata on. On. Tää on kepaku. Paska, mutta... Jäi. Joo. Oliko se yksi? Oli täällä kaveri jossakin, mutta ei ollut ainakaan siis silleen, ettei meni kokkaan. Oi saatana, mistä kituusta? Joo. Mistä? Miki? Ei mitään hajo. Mä menen kokuun. Sä saat sen, mä vedän hiili. Oot sä varma? Tässä on kaks! No. On otan joku. Tulee sun boksi. Ei haittu, mä paskon, jos sen tulee. Muista alueet tulla. Joo, ihan tää. Mulla on vitun paskat aseet. Niin helvet. Mennä. Missä on kaikki hyvää loot? Joo, mulla on harmaa niinku... tää. Joo. Mä lähden perään finkot. Siis näähän ei karkuu pääs. Nää kyllä vetää pirun kaukana. Onks sun paljon raksaa? Oi laama! No, mikäpä siinä. Oi että, just sopivaa hetkeä tää tästä näin. Ei tää tulee vihui, mä en jaksa. Mä oon vitun kaukana. Joo, ei mulla mitään hätää. En tiedä, onks sulla. Mulla on ainakin hätä kaukan. Ei vielä. Okay, mä otan isolla mun alla nyt nää jätkät tästä. Tää on mennyt. Jäi. Mitä nää teki? Ai mulla tulee uusi hui. En mä jaksa kuole. Et sä nyt vittu kuole. En mä kuole, oikeesti oli vitsi. Mä oon tulossa vasta tältä stormista. Mä tää ei oo. Tossa on kaksi tyyppiä. Vittu. Jäi, molemmat. Onks mä hyvä Oona? Onks mun Suomen paras? Ai siellä? Ootsä varma? Siinä, oon. Joo, hitattu aika paljon. Joo, hitattu ihan hyvin. Joo, varat teippä boksi. Mä se lähti PGL. Mä oon boksis käytössä. Jäi toin. Napsu, ota seidit jos haluut. Noo, täällä on kyllä menee tässä. Täällä mulla on vihutu tän. Joo, valkoista. Jäi yks. Vielä kammi varmaan se itki. Okei, täällä. Au, voi pahus, ei saakeli. Ei vittu. Mä en saa sua nostettuukaan. Ei mitään. Vai saanko sittenkin? Saan. Ei vittu. Millä tuurilla? Oota. Mä olenhan just. Ei hätää, ei oo. Siis, tiedätkö, ei hätää. Tai siis. Sano se ottaa jostain puolet seinää. Nyt ottaa. Jaa mä, ei mitään. Kato se lähti karkuun. Ai että mä oon taktinen pelaaja. Mä lähden buskeen, mulla on iso muna, mä lähden buskeen. Ok.
Tästä on vihuit. Oi että, mä satuin delaa. No et kyllä. Ah, mä perseilen tai jatkanko. Tää ammut sista. Ammut. Hyvä. Vittu, tää on kyllä ihan paskaa se. Hyi helvet. Onko? Mikä? No tää... Räjätäänkö tän boksiin? En mä tiedä mikä tää... Joo joo. Oi, 147 pää. No okei, okay, on sä poppa. Onks sulla mulle vaittia? Ai vittu, mulla on kuses. Mulla raksa on. Mä otan raksan ja vaittia. Tost. Ota toi. Oi oi oi, sitä lasta. Mun on pakko eksentää. Okei, jää klutsaamiseen. Tuu ylös, jos päästä. Joo. Sun alapuolella siinä on visu. Crackat white. Missä? Mä nyt tapoon vaan laatikossa. Mä en näe näit. Täällä vaan räjää ihan just. Ah, tää yks... Ai vittu. Tää tulee hakemaan. Mulla ei oo. Mä en mitään hiili. No mä kävään pusken. Joo jäi. Nais! Ja voittamiseen! Onko sulla mitään hiili? On mulla minei tääl. Mä kaikkia löytyy tän. Ja raksa. No hirveesti noin kyllä raksa, mutta ei pelkkää puuta. Vittu! Tui just tämä. Mulla ei oo niinku yhtään raksa. Eikä. Paljon sulla? 140 puuta. Mullakin on puuta vaan 500. Mun on pakko koittaa vaan päästä tähän noin. Otetaan tää troppi tästä, meidän pitää padaa ton. Mulla on aika hirveesti kuulua materiaalit. Tässä on iso. Hiili. Tossa, isoja kaikkia. Oi perkele, tossa on vihui. Vittu vaan jumi sitä. Mulla on siis, ei siis mulla ei yhtään raksa. Tää on vähän niinku kuskea, mä oon aika hirveesti jo. Itseasiassa ykkönen ihan ykkönen. Ihan ykkösi molemmat. Jäi. Napsun napsu. Missä toinen on? Tossa alhaalla. Mä pelin ihan ykkönen. Monta. Joo, joo, niin, no, vika tiimi meitä vastas. Hetkän takottaa pädää. Joo, toinen kuolee stormiin. Joo, toinen kuolee stormiin. Toinen, mä pusken toista. Mun full boxat. Okei, okay, okei. Okay. Minkä tyyppinen voitto? Okei. Okay. Jos te ootte uusi tällä kanavalla, muistakaa kaikki tykätä mun tilata mun YouTube-kanava ja tykätkää tästä videosta, jos te haluatte lisää Oonan kanssa videoon. Ja muistakaa kaikki pistää koodi arkkiin, että se erittäin paljon. Se on seuraava videon bari sitten. Bari.